Miten menee taas tyypitsemisteri Jeppe taas täällä ja uutta videota. Ja nytten Easy Tap. Tää on semmonen video juttu, millä voi, no tytöt joutuu pelikonsoli tähän kiinni ja sitten se USB:llä tietokoneeseen ja se rekordaa vai. Niin, mä sain joskus tän pitkä aika. Mutta tää toimii silti ja on tää silleen ihan hyvä, mutta ei oo mitään paras FPS, mutta parempaa ei oikeastaan. Tää oli vaan 10. So let's hook it up. Jei. Ja sori taas tän videon lyhytemänä. Mä en maha säälle mitään. Mä olisin muuta tehnyt tän jälleen ulkona. Ja mä jäin vähän peliä pelaamaan vähän pikkusen liikaa, en mä tiedä. Ja huomenna mä aamulla, kun mä avaan ton 7 luukin, mutta se on moro.